Kyllä. Mennäänkö me sinne secret spottiin? Häh? Mihin? Secret spottiin vai? Mikä se oli? Häh? Mikä se oli? Aamupalapäikkö. Hyvää huomenta. Uusi päivä. Uusi blogi. Tänään jännittävä päivä, nimittäin meillä on tänään meidän ensimmäiset futistreenit. Mut sitä ennen lähdetään vetää taas kunnon aamupalasetit. Uhmataan henkeämme. Kise on navigaattori, eikä kuski. Mä en identifioidu navigaattoriksi. Täytyy sanoa, että tänään oli ehkä vähän semmonen aamu, että mä ainakin tajusin, mä en tiedä kisestä, mutta nyt kun täällä Kangussa on aika paljon tämmöstä liikennettä ja hälinää, niin itse kaipaa enemmän semmoista rauhaa ja semmoista voi skootterilla ja ihan rauhassa omassa maailmassaan kohti luontokohteita. Niin meikä ainakin odottaa, että kahden viikon apartment loppuu ja sitten lähdetään seikkailemaan ympäri Valiin. Sama. Joo, mutta totutellaan nyt rauhassa tähän johonkin bakteerikantaa ja eiköhän me tässä 2 viikkoa nyt selviydytä ja sitten lähdetään etsiä uusia maisemia. Voisi jopa kysyä, että saako sitä lopettaa aikaisemmin, mutta katsotaan nyt. Tämä on hyvä idea. Kerrankin. On kyllä lämmin ja ainut ongelma maiseman vaihdoksessa tulee ehkä se, että meidän treenit on täällä Jungussa, mutta ehkä me tullaan sitä aina vaan taksitreeneihin joku tunnin matka tai yli. En tiedä. Tullaan limusiinille. Niin, limusiinille reeneihin, mutta jotenkin tää kaupunki ei oo ihan meidän juttu, koska niin, tuolla saa pelata henkensä edes tuolla liikenteestä. Me halutaan ajella rauhassa. Kaveri asuu muutenkin Tuusulassa. asuin joku 3 viikkoa. Tähän alkaa olla ihan hauskaa. Jota on tottu. Sanotaan, että ei me sinne pahimpiin ruuhkiin silti haluta. Mutta another day, another victory for the OG. Tostihan näin. Nyt tultiin Pyry Lampisen ykkössuositukseen. Kise pelästi, kun sanottiin, että täällä on vaan vegaaneja, mutta mä vikkaan Tampilassa, ei haittaa. Mä en nyt sano tohon mitään. Ainakin aika viihtyy se paikka. Onkohan taas copyright? En tiiä. Sano nopea. 10 sekkaa. Vieläkin oli jetlagi. Heräsin 3:00. Ja sain unta sen jälkeen vielä onneksi. Heräsin 5:00 uudestaan, kun Cliffa laittoi mulle viestiä. Joo, mä heräsin joskus vähän ne 5:00. Sitten mä otin heti nutkuun. Sitten mä en saanut unta. Mä laitoin Kisel viestiä, että onks hereillä. Sitten Kisel sanoi, että joo. Sitten mä oot jee. Sitten me chillattiin hetki sängys, eri sängys. Ja sitten me lähdettiin aamupalalle. Tässä meillä lähtee taas äänittämään, kun tulee rappia niin hyvin heti aamusta. Ehkä. Vitsi, meillä on tänään reenit ja lauantai peli. Komiaa. On vai? Joo, ja toi jäi väsynyt. Mut niin, me joudutaan olla Changus nyt hetki vielä, mutta jos siellä jotain käteen tietää, että mitä Changus voi oikeesti tehdä, no ei täällä voi tehdä mitään, joten joo. Me mennään, me muutetaan. Me ei tykätä tästä paikasta. Tai niinku ei tee nyt huono paikkaa, mut siis niinku mä haluan sinne viidakkoon. Tai no siellä on niitä hyttysiä. Katsotaan. Joku privaa beach. Kaivataan jotain privaa, sit semmonen kunnon, eiku niin, toi musiikki se. Sit semmonen kunnon semmonen niinku villa tai semmonen niinku luonnon keskellä oleva joku hieno oma uima-allas kämppä. Sinähän nää maksat, niin ei käy. Niin. Ja kiitti kun ootte kattonut noin pari ekaa videoa lähtenyt erittäin hyvin. Kiitos teille siitä, hyvää palautetta ja jatkakaa kysymysten laittoa ja kommentteja vastaan. Tänään taas kysymyksiä, mutta joo, laittakaa tili seurantaan, niin saadaan tätä uima-allas vihdoin kämppää. Taustalla copyright-musiikki, nopea ampalaisittely. Joku smashed avocado toast, siinä täällä tofu päällä. Breaky bowl, vähän ranuja, suolaa ja itselle, mikä täällä. Joku kuluha. Musta kahvi ja melu. Kisetilassa tai muutakin, mutta ne ei vissiin kuulu sitä, niin sitä ei tullut, mutta mennään näillä. Joo, jätetään kahvilaan nyt tekemään tuota YouTube-videota valmiiksi ja muutamat juomat tässä samalla. Testiin. Mango siideri testiin. Pitääkö ottaa jäillä? No, ei oo hassumpi. Ei. Ei maistu hirveästi mangolta, mutta tommonen kiva. Kise samalla. Kisellä joku kontakti tonne jonnekin sukellusopettajaan, niin samalla kysellään vähän, että olisiko sukelluskurssia tarjolla. Ois kyllä ihan näppärää. Ok, katsotaan paljon ne kaikki maksaa. Tulee lasku. With cash, I think. Yeah. Cash? Yeah. Hetkinen, nyt on syöty hyvin.
ehkä vähän kalliimpi aamupala. Joo. Meillä ehkä, me syödään aamulla niin hyvin, niin me panostaa tuohon aamupalaan, niin 641 000. Eli 100 000. Eli 200 000. 38 euroa 200 000. About. 400 000. 500 000. 600 000. 50. Ei. Antaako pitää vaihtorahaa? Antaako tippiä? Annetaanko pienet tipit? Melkein miltsi aamupala. Niin. Mut, hei. Pinkkaan kunnossa. Pinkkaan kunnossa. Escape the Matrix. Mitä? Escape the Matrix. Hyvä aamupala, ja tässä näette paikallisen koulun. Muistakaa käydä koulussa, ja amissa vaan tienaa enemmän. On muuten kuumaa. Nyt on kuuma. Tai joka päivä täällä. Täällä on tullut helle yhtäkkiä. Ton verran juotavaa. 69 tonnia. Ja no, lasketaanpa ihan. Hätää se. 4 euroa ja 10 senttiä saa Suomessa. Joo. Eli juomat ei maksa täällä niinku ihan hirveästi. Ei mitään. Musta tuntuu, että tämmöset, mitä niinku kaikki käyttää täällä väkisinkin, on niinku halvempaa. Mut sitten semmoset, mitä mitkä menee niinku selkeästi turisteille kohdennetut tuotteet, ne on sitten oikeesti vähän kalliimpia. Niinku kalliimpiakin mitä vaikka jossakin Suomessa. Mut muuten... Esim. Aurinkorasva oli pirun kallis. No, en keksi muuta nyt tähän hätään, mutta joo. Juotamatta niinku ilmaisin. Niin. Joo, heippa. Katsa muut. Lähetäpä skabailemaan. Heippa. Asuori oikein vai oikein vai? Joo, oikein. Joo. Joo, kun täällä ei niinku ole Turun väliin, niin eikä tää pienen Turun väliin, niin kaikki kauppaa tuohon väliin. Onks vähän niinku oikealta. Vasen käynti. Siivoja tulee, joten me lähdetään karkuun. Varmaan vaihteeksi jonkin kahvilaan editoimaan YouTube-video valmiiksi. Ja... sitten tullaan varmaan päikkäreille ja sitten mennään syömään ja reenei. Ok. Taneita... Joo, on. Sanoinkohan mä aiemmin, että tullaan kahvilaan editoimaan varmaan. Mut päädyttiin nyt samalla ottaa proteiinipirtelät, mehut ja wingsit. Näitä ei ole wingsejä. No. Onks se kukkakaali? Parsakaali? No anna mahis. Muistakaa antaa mahdollisuus, ihmiset. Ei oo niin pahaa. On sitä yritetty niinku huijata vinkseksi. Mulla on huijattu olo. Yleisön pyynnöstä koitetaan ilmoittaa aina hinnat, niin noin maksoi kaikkineen 361 000. Mikä tarkoittaa kise, laskuri? Heittäisin, että 20 euroa, 21,5. Oli aika kallis ja musta tuntuu, että meitä välillä huijataan, että tuohon tulee joku turistillisä kuittiin, mutta... me koitetaan nyt alkaa säästää ehkä ruuas, ei kun siis juomis, koska nytkin me ostin jotain ihme isoja mehuja ja smoothie, ei. Ja sitten ne niinku maksoi, kun me saatais paremmin juotava kaupasta jollain 15 sentillä tyyliin. Ollaan oltu vähän tuhlareita myös välillä, mutta se kuuluu joskus elämään. Ei jaksa koko ajan miettiä. Niin, just näin. Me ei olla miettiä, ei. Me ollaan eliöitä. Jos on mahdollisuus vaan niinku mennä ilman, että... ressaa niinku rahasta, niin mieluummin tekee vaan sille. Mä en tiedä, onko meillä mahdollisuut, mutta... ei oo. Mutta me nyt tehdään silti. Niin pitkään kuin voi. Katsotaanpa tuo loppureisu sitten. Niin. Menetetään pähkinöitä tänne. Juu. Kyllä me luultiin, että me nostettiin jopa liikaa rahaa tänne, mutta musta tuntuu, että me käytetään noin jo tässä ekan kuukauden aika. No, katsotaan. On meillä nyt rahanippuja vielä jäljellä. Ja... joo. Ei, mutta on mun kaudessa ovea vaan.
Voi kyllä siinä. Voi. Aikuinen mies. Kumpi voi sitten poiki. Voi pidä sinä tuota poikaseni. Niin. Otettiin kaksi kättä. Tai siis mitään. Niin. Se olis kuulkaas meidän ekat treenit. Vähän jännittää mitä tulee. Katoin äsken mennä vähän sitä jotain striimiä, niin kyllä ne olikin aika hyvin pelaa. Mut kyllä mekin ollaan, niin ei tehdä siitä ongelmaa, että nekin on hyvin. Siitä tulee ongelma, että täällä on 30 astetta lämmintä ja mä herään siis sen päikkärin. Joo. Joo, tultiin reenikeskukseen. Tänään on tosiaan sisällä reenit. Tässä näette vähän kenttää. Pitkä on ja kapea. 6v6 tästä tänään vissiin. Vähintäänkin mielenkiintoista. Jep. Saa nähdä mitä tästä tulee. En tiedä, koitetaan reeniaikon kuvaa jotain, mutta saa nähdä mitä pystyy. Ei viitti ehkä ekoisreeneissä olla niinku YouTubetta, että koitetaan tulla tänne jalkapalloilijaksi. Niin ei liikaa pidetä kameraa esillä, mutta koitetaan tuossa tauolla vähän. Koitetaan laittaa kamerakuvaa jossain kohtaa. Oh, laitetaan nappikset jalkaan ja katsotaan mitä tästä tulee. Tsemppii meille. Junnut treenaa täällä ennen meitä. Ollaan vissiin ekat paikalla, kun ei oikein tiedä mikä täällä on kulttuuri, että kuuluuko täällä olla ajoissa vai ei, mutta ollaan hyvin sajoja niin. Joo. Tuli vähän soijia. Joo, eka treenit takana ja voin sanoa, että täällä on kuuma. Täällä on kuuma. Ihan sairas keli. Siis oikeesti ihan kuin suunut meres, shortsit niinku vuotaa vettä. Paitaa niinku. Siis ihan kuin oltais uitu meres tultu täällä. Kattokaa tää, kattokaa tää. Onko vähän hikkoiltu, häh? Tuli hauskaa. Joo, tää on tärkeä. Yeah. Yeah. I don't know if you're bigger than me. I wear large, but this was XL. I'm getting bigger. This is a 5, a 3, yeah, and a 15. That's all we have. You guys came right after we ordered jerseys, so yeah, okay. Everybody picked numbers. And yeah. Kyllä mä otan 15. Mä en pelaa kolmosella. Otan mitosella. Kyllä äijällä on kopaat jalassa, niin saa pelaa sitousella. Eikö tää on XL? Mikä koko se on? Joo, tryoutti meni vissiin sen verran hyvin, että tuota, saman tien lyötiin reenien jälkeen peliä sun kouraan. Missään. Tulehtukohan nuo helposti täällä. Juuri saamamme tiedon mukaan Gilla on Indonesiassa hullu. Elikkä me ollaan täällä painettu ihan... Siis
illanmertsi päällä ja jengi kattelee, että mitä hulluja ne ollaan. Ne. Ihmekään, kun ei tullut Tinderissä. Ei, ei mitään. No, katkat, no niin. Jalaa taivan rakoilla, niin kuin kuvasiksesta. Ja... Joo. Se on aika näästi näköinen. Mä en tiedä, siis tuleeko joku tulehdus vai ei, mutta katsotaan. Tää on vähän piilossa tää. Niinku pelipaikka. Tässä niinku yhtä kättyistä. Tulee tuolta. No niin, juu. Me mennään kotiin. Joo. Onneksi täällä on pimeä, niin toi kuski ei tajua, että me kastetaan ton penkit aivan täysin, mutta... Mulla ei ikinä ollut ne merkki vaatteja, vaikka mä oon kuitenkin uinutkin vaatteet päällä. Mut se on semmoista. Kivat tulee hiki. Ei me ihan läskiksi tää homma. Suihkussa käyty, YouTube-video julkaistu. Ja nyt mä näytän meidän mun rakot. Ensimmäinen. Toinen. Onneksi lauantaina Nurmel peli, niin pääsee pelaamaan norminappiksilla. Näillä mennään. Kompiirit jalkaa ja menoksi. Oli kyllä reeneissä aika kova taso. Oli pirun kovia pelaajia. Oikeastaan aika lailla ympäri maailmaa. Hollannista, Englanti. Se oli vissiin Kreikasta lopulta. Siellä kun heitti läppää jostain Cyprusista, nyt sit sanoit Greece. Mutta ilmeisesti ihan ok näytöt, koska saatiin pelipaidat. Ja Kise esittelee ne teille. The shorts are like Ukrainian vibe. Siis pelipaita. Tää on sairas. Tää on vähän niinku tota... Tulee vähän Brightonin paita niin yes. Joo. Pitäis varmaan mennä vielä syömään. Noi rakot on kyllä saakelin kipeät. Niinku sit kun laittaa kengän jalkaan, niin pitäisikö katsoa, pystyykö tilaa sieltä Voltista. No joo. Katsotaan mitä me syödään vielä. Kohta sen näette Transitionin kerran. Oho, ja sun. Unohdettiin eilen kuvattu ruokailu. Tilattiin silloin paikallista ruokaa, mutta näytetään nyt sitten tämän päivän ruoka. Eli niinku sit seuraavan päivän ruoka. Ihan vaan läpäällä. No, nää nyt ei näy tässä. Burgeri. Se oli liha ja kananburgeri. Onks sulla toiveen? No, liha. Eilen me syötiin oikeesti paikallista. Uskokaa, kanariisi. Taas se 3 eurosetti. Mut kuljetuksella 2 burgeriannosta 10,5 euroa. Jännettiin 2 tonnia tippiä ja tuo tulee muuten tota video tohon nimeksi. 2 tonnia tippiä. Mut siis niin, tääkin oli vähän kalliimpaa, mutta tullut kuljetuksella 2 burgeria 10 sairasta. Okei, mut kiitti, kun katsoit video jälleen kerran. Iso arvostus ja huomenna taas nähdään. Ja huomio... Ei kun niin, ei mitään, unohtakaa toi. Moi.